Villihanhet olivat jo ehtineet Skåneen asti. Kohta peukaloisen olisi erottava heistä ikuisiksi ajoiksi. Nils katseli tarkkaan, mutta ei vielä erottanut tuttuja paikkoja. Kohta hän olisi kotona, jonne kesän mittaan niin monesti oli ikävöinyt. Mutta nyt hän ei osannut iloita sinne pääsemisestä. Hän huusi Gunnaria tulemaan lähemmäksi. Sitten hän kysyi tältä, voisivatko hanhet mitenkään lentää hitaammin. Hän ei haluaisi aivan vielä erota matkakumppaneistaan. Gunnar lupasi välittää Nilsin pyynnön Akalle. Ehkäpä tämä suostuisi vielä pysähtymään jonnekin. Nils hihkaisi riemusta. Nyt he voisivat vielä olla hetken aikaa yhdessä. Heidän ei ihan vielä tarvitsisi erota toisistaan. Nyt he voisivat viettää hauskan päivän kaikki yhdessä vielä kerran. Gunnar muistutti, että hanhet jatkaisivat heti matkaansa, kun Nils olisi saatettu kotitanhuvilleen. Mutta sen Gunnar halusi myös sanoa, että he kaikki jäisivät suuresti kaipaamaan peukaloista. Tiesi hän Nils sen. Martti oli suunniltaan onnesta. Huomenna oltaisiin kotona. Lapset ihmettelivät isän riemua, mutta hienohöyhen selitti, että isä halusi niin kovin mielellään näyttää lapsilleen paikan, jossa oli syntynyt ja kasvanut. Mutta mitä muuta merkillistä siinä paikassa sitten oli? Ainakin hyvä sydäminen isäntäväki hienohöyhen selitti. Sitä lapset eivät uskoneet. Ihmiset olivat pahoja, sen he olivat hanhilaumassa kasvaneena oppineet. Nils huokasi tyytyväisenä ajatellessaan mennyttä kesää. Oli tämä sentään ollut suuremmoinen kokemus. Huomenna tai viimeistään ylihuomenna hän näkisi vanhempansa. Mitähän he mahtaisivat sanoa saadessaan poikansa takaisin? Varmaan toruisivat häntä karkaamisesta, hamsteri ehdotti. Se ei poikaa huolettanut, nyt hän jo uskaltaisi vastata teoistaan. Se häntä vähän huoletti, milloin kotihaltija oikein purkaisi taikansa ja muuttaisi hänet entisen kokoiseksi. Hän ei vähäkään epäillyt, etteikö se joskus tapahtuisi. Olihan hän kerran kuullut sattumalta tikkojen keskustelun. Nämä olivat sanoneet, että taika peruuntuisi, jos Nils toisi Martin kotiin hyvissä voimin ennen Martin päivää. Enempää Nils ei ollut kuullut, mutta tämäkin riitti antamaan hänelle uskoa tulevaisuuteen. Nilsin pitäisi kyllä muuttua ensin kunnon pojaksi, hamsteri muistutti. Se ehto olisi helposti täytetty, Nils sanoi huolettomasti. Koko kesänhän hän oli ollut aivan siivosti tekemättä yhtään kolttosta, paitsi Smirrelle tietysti, hän lisäsi totuuden nimessä. Hamsteri huomautti, että Nilsin pitäisi olla erityisesti kiltti pientä uskollista ystäväänsä kohtaan. Antaisi ruoan ajalla ja pitäisi häkin puhtaana. Joka päivä hamsterin pitäisi saada omena syötäväksi ja joskus pieni porkkanakin. Omenan kuoret Nils saisi kyllä syödä itse. Jos Nils tuon kaiken muistaisi tehdä, hän saisi asua hamsterin kanssa häkissä. Tähän asti päästyään hamsteri itsekin säikähti sanojaan ja vaikeni. Ei hän halunnut viedä Nilsiltä toivoa, mutta jotenkin hänestä tuntui siltä, ettei pojasta enää koskaan tulisi ihmisen kokoista. Nils meni kysymään Akalta, ketä hänen oikein oli uskottava. Hamsteri luuli hänen jäävän peukaloiseksi lopuksi ikänsä ja tikat olivat kuulleet kotihaltijan lupaavan, että Nils palautuisi ennalleen, jos toisi Martin kotiin. Entä mistä syystä Nils arveli haltijan tehneen taikansa? Kai siksi, että Nils oli vihastuttanut hänet. Ei,
Se ei suinkaan ollut ainoa syy. Toki hän oli tehnyt kovin pahasti vangitessaan kotihaltijan verkkoon, mutta ennen muuta häntä oli rangaistu kaiken sen pahan vuoksi, mitä hän oli ennen tehnyt. Hän oli kiusannut eläimiä ja ollut tottelematon ja uppiniskainen vanhempiaan kohtaan. Kotihaltija oli halunnut antaa pojalle opetuksen, jotta hän ryhtyisi miettimään tekojaan ja oppisi näkemään asiat muidenkin kannalta. Akan sanat tekivät Nilsin kovin murheelliseksi. Turhaan hamsteri yritti häntä lohduttaa. Mitä tuosta nyt enää suremaan? Olihan hän tiennyt tuon kaiken jo kauan sitten. Martin poikaset säntäsivät Nilsin luo ja vaativat häntä mukaan leikkeihinsä. Nils saisi sanoa, mitä leikittäisin, ja elleivät leikit häntä huvittaneet, hän voisi kertoa jotakin. Mutta Nils ei jaksanut innostua mistään. Mutta eikö Nils sittenkin voisi kertoa, millaista hänen kodissaan oli ollut ja miten hänestä oli tullut niin pieni? Sen jutun he tosin olivat kuulleet isältäänkin. Kun hanhilapset huomasivat, ettei Nils suostunut huvittamaan heitä, he nostivat kovan äläkän. Ei Nils saanut olla tuollainen hapan ja ikävä. Nils tuskastui. Hän karjaisi kyllästyneensä ainaiseen mekastukseen ja rähenee haluavansa olla rauhassa. Kun muu ei auttanut, Nils tarttui kepakkoon ja ajoi sillä hanhet tiehensä. Nyt suuttui vuorostaan Martti. Hänen lapsiaan ei kohdeltu tuolla tavalla. Nils, was hast du mit meinem Sohn gemacht? Vai oli tuo Hunsvotti ajanut hänen lapsiaan kepin kanssa luotaan? Oli aivan turha selitellä mitään, tunsihan Martti Nilsin entuudesta. Taas hamsteri sai lohduttaa poikaa. Ei Martti varmaan niin pahaa tarkoittanut, oli vain pelästynyt poikastensa puolesta. Metsäaukiolla keskustelivat Akka ja Batakikorppi. Missä asioissa se nyt oli tullut hanhien luokse? Korppi kertoi parhaillaan Akalle keskustellensa taas kotihaltijan kanssa. Tämä oli kovin leppymätön ja armoton. Turhaan Bataki oli yrittänyt saada hänet lempeämmäksi Nilsiä kohtaan. Akka huomasi salakuuntelijat ja komensi heidät esiin. Vai oli Nils taas kuunnellut salaa? Eikö hän tiennyt, mitä mieltä Akka oli sellaisesta? Miten paljon Nils sitten oli ehtinyt kuulla? Sen vain, että kyse oli hänestä ja kotihaltijasta. Bataki kertoi etsineensä kotihaltijan käsiinsä, mutta lyhyeksi oli se keskustelu jäänyt. Haltija oli ollut kovin kiireinen, oli tekemässä muuttoa takaisin pirttiin. Tammenkolossa oli jo liian kylmä asustaa. Sehän oli oikeastaan hyvä merkki, että haltija suostui muuttamaan taas tupaan, Akka huomautti. Mutta nyt näytti siltä, kuin Bataki ja Akka haluaisivat jatkaa keskustelua kahden. Miten paljon poika oikein oli mahtanut kuulla? Ei varmaan enempää kuin oli sanonut kuulleensa. Akalle ei Nils valehtellut. Nyt ei kaikki varmaan ollut oikealla tolalla. Miksi eivät Akka ja Bataki voineet kertoa koko totuutta? Ehkä he eivät tosiaan tienneet enempää. Nils tiuskaisi, ettei hän sentään aivan hölmö ollut. Oli hänelläkin sentään silmät päässä. Nils lähti Martin luo ja pyysi häntä lentämään Batakin perään. Jospa Korppi kertoisi Martille enemmän, mutta Martti kieltäytyi kiivaasti. Poika pyysi aivan mahdottomia. Mutta kun Bataki selvästi salasi jotakin. Kai Korpilla oli siihen jokin syy, Martti tuumi. Ja pysyi tiukasti kannallaan. Hän ei missään tapauksessa lähtisi Batakin perään. Lopulta Nils suuttui ja vaati, että Martin oli toteltava. Nyt suuttui Marttikin. Nilsin oli vihdoinkin uskottava, ettei häntä enää komenneltu. Ei Nils ollut enää mikään hanhipaimen, eikä Martti tyhmä ja kiltti kotihanhi. Nyt hän kuului Akka Kemnekaiselaisen uljaaseen villihanhilaumaan. Eipäs, Nils kivahti. Martti oli hänen omaisuuttaan, hänen kotonaan kasvanut pienestä untuvikosta asti.
Martti myönsi, että isäntä ja emäntä olivat olleet hyviä kotieläimilleen ja siitä Martti oli heille kiitollinen, mutta toisin oli Nilsin laita. Ei kai Martin tarvinnut muistuttaa, mitä kaikkia kolttosia tämä oli tehnyt. Mutta olihan Nils sentään pelastanut Martin hengen. Mutta kyllä oli kiusannutkin sen edestä moninkertaisesti. Martin lapset säästivät innolla isäänsä. Nils ei ollut enää heidän ystävänsä. Geht es euch gut, Kinder? Nils huusi, että hänen puolestaan Martti pesueineen sai mennä niin pitkälle kuin pippuri kasvoi. Nyt se alkoi taas, Martti päätteli. Kun koti tuli lähemmäksi, Nils alkoi näyttää taas vanhoja tapojaan. Nils juosta viiletti vimmoissaan sellaista vauhtia, ettei hamsteri tahtonut millään pysyä perässä. He kulkivat yhä syvemmälle metsään. Hamsteria alkoi pelottaa. Metsä oli täynnä kaikenlaisia vaaroja. Hän rukoili Nilsiä kääntymään takaisin, mutta poika sanoi, että möröt saisivat syödäkin heidät suuhunsa. Eihän heitä kukaan kaivannut. Metsän keskellä oli vanha talon röttelö. Nilsin teki mieli kurkistaa sisään, mutta hamsteri pani vastaan. Hamsteria kammotti kovin, mutta Nils moitti häntä pelkuriksi. Stell dich nicht so an. Du bist ein Angsthase. Poika kiipesi reippaasti vanhaa kärrynpyörää myöten ikkunalaudalle. Ylhäällä katon rajassa oli joku, joka tuijotti kiiluvin silmin. Mutta Nils ei nähnyt mitään ja väitti hamsterin vain kuvittelevan. Es ist doch weit und breit nichts zu sehen. Hamsteri rukoili, että Nils katsoisi tarkemmin. Mutta vieläkään poika ei huomannut mitään. Nils päätti mennä katsomaan ja käski hamsterin jäädä odottamaan. Hamsteri karaisi mielensä ja päätti kestää kaikki mahdolliset kauhut, mutta sitten sen rohkeus petti ja se kellahti pyörtyneenä maahan. Pelko taitaa tarttua, Nils tuumi. Hänestä näet alkoi äkkiä tuntua siltä, kuin joku olisi tuijottanut häntä tuikein silmin. Joko hänkin alkoi kuvitella kaikenlaista, se oli kyllä hamsterin syytä. Mutta missä se nyt oli? Hädissään Nils ravisteli tajutonta hamsteria. Mitä hirveätä oikein oli tapahtumassa? Äkkiä talo tuntui olevan täynnä yöpöllöjä, jotka vihaisesti suhahtelivat Nilsin ja hamsterin yllä. Nyt pian pakoon! Hamsteri ainakin oli saatava turvaan. Syytönhän se tähän oli, poloinen. Hamsteri lähti kiireesti hakemaan Marttia apuun.
Nyt Nils oli loukussa. Lass mich in Ruhe. Martti puuhaili tyytyväisenä lastensa kanssa. Hamsterin huomatessaan hän kysyi, minne Nils oli jäänyt. Vieläkö tämä vihoitteli Martille? Hamsteri lähetti, että suuret pöllöt olivat saaneet pojan kiinni ja aikoivat syödä hänet. Hetkeäkään epäröimättä Martti lähti matkaan. Nils rukoili, että pöllöt säästäisivät hänen henkensä. Pöllövaari ihmetteli, hiiri hän osasi puhua pöllöjen kieltä. Ei se oikeastaan ollut edes hiiren näköinen, mutta vilisti kumminkin pakoon aivan kuin hiiri. Ei se voinut olla mikään muu. Mutta entä jos otus olikin haltia? Mitä siitä ei se makua haitannut? Pöllövaari tokaisi. Omituista. Otus hän äänteli aivan kuin ihminen, vaikka puhuikin pöllöjen kieltä. Sen parempi. Pöllövaari olikin aina halunnut tietää, miltä ihminen maistuisi. Tämäpä sattui hyvin. Mutta silloin Martti ilmestyi ikkuna-aukkoon. Valoa vasten pöllöt eivät nähneet, kuka tuli ja oli. Kun Martti näki pöllöt, hänen sisunsa lannistui. Nehän olivat kamalan suuria. Sitten hän keräsi rohkeutensa ja huusi Nilsille tulevansa apuun. Pöllöille hän sanoi, että haltija oli heti paikalla päästettävä vapaaksi, muuten tapahtuisi kamalia. Poika oli näet mahtava taikuri, joka pystyisi hyvin muuttamaan pöllöt vaikka työhevosiksi. Pöllövaari ilkkui, että työhevoset liikkuivat pelloilla ja siellä oli paljon hiiriä, kyllä se vain passaisi. Mutta entä jos heidät ohdittaisiinkin hiiriksi? Se oli kauhea ajatus. Sitten haltija katselisi tyytyväisenä, kun toiset pöllöt söisivät hiiret suuhunsa. Jopa tämä nyt keikahti kummaksi. Nils yllytti Marttia. Juuri noin piti tehdä. Tuo oli oikea keino. Martti kehotti pöllöjä katsomaan hamsteria. Hänetkin oli haltija loihtinut ensin. Hän oli ollut paljon isompi. Hamsteri vakuutti, että asia oli näin. Loihdittu oli Martti itsekin. Ennen hän oli ollut kotka ja välillä jopa joutsen. Siksi se noin uhoikin, pöllöt päättelivät. Eiväthän kotihanhet sentään tuolla lailla. Nils alkoi ladella taikasanoja, mitä vain mieleen tuli, ja sitten... Abra kadabra, simsala... Pöllöille tuli kiire. Marttihan oli ollut oikea sankari, mutta nyt oli vaara ohi ja sankari vapisi kuin haavan lehti. Nyt vasta peukaloinenkin käsitti, millaiseen vaaraan oli uhmapäisyydessään itsensä saattanut. Miten hänen olisi käynyt, jos ei Martti olisi tullut apuun? Hanhet olivat kovin iloisia Nilsin palatessa ehjänä ja terveenä. He olivat olleet kovin huolissaan hänestä. Miksi pojan piti aina livistää omille teilleen ja aiheuttaa toisille huolta? Miten hän olikaan mahtanut pelätä pöllöjen kynsissä? Martti lupasi, että Nils saisi taas nukkua hänen siipensä alla. Vataki ja Akka keskustelivat taas vakavasti keskenään. Pojan oli saatava tietää totuus ja Akan oli se hänelle ilmoitettava. Sitten poika saisi itse tehdä päätöksensä. Myöhään yöllä Akka herätti Nilsin. Hänellä oli tärkeätä asiaa, jota hän ei halunnut puhua Nils muiden kuullen. Akka, warum schläfst du nicht? Ich muss mit dir reden. Sei so lieb und komm mit. Die anderen müssen es nicht unbedingt hören. Akka aloitti varovasti. Nils oli varmaan arvannut, että Batakin käynti oli koskenut Nilsiä ja kotihaltijaa. Du weißt auch, dass es in diesem Gespräch um dich ging und um das Wichtelmännchen. Ja.
Bataki oli kuullut, että Nils voisi tulla taas entiselleen oikean ihmisen kokoiseksi. Nils riemastui, mutta Akka jatkoi, että haltija oli pannut ankaran ehdon taian purkamiselle. Nils lupasi tehdä mitä ikinä häneltä vaadittaisiinkin. Mikä se ehto oikein oli? Raskaasti huokaisten Akka ilmoitti, että Martin oli kuultava ennen kuin haltija peruisi taian. Ei, tuo ei voinut olla totta. Akka jatkoi, että Nilsin olisi tuotava Martti kotiin ennen Martin päivää, jotta se voitaisiin viedä markkinoille myytäväksi. Poika purskahti itkuun. Ei, ehto oli aivan mahdoton täyttää. Nils! Nils! Nils ajatteli, miten Martti oli ollut onnellinen sankariteostaan. Näin. Ei hän voisi mitenkään täyttää kotihaltijan ehtoa. Ennemmin hän jäisi peukaloiseksi lopuksi ikäänsä. Dann bleib ich lieber immer so klein wie ein Däumling. Aamulla Nils ajatteli hetken, että kaikki olikin ollut vain unta, mutta sitten hän muisti, miten Akka oli tullut häntä herättämään ja hän totesi suureksi murheekseen kaiken olevan totista totta. Akka yritti parhaansa mukaan lohduttaa poikaa. Hän näytti tälle salaisen aarrekätkönkin, mutta Nils ei voinut ajatella muuta kuin, että Martin oli saatava elää ja että taika täytyi saada puretuksi jollain muulla tavalla kuin Martin hengen hinnalla. Mutta tästä kaikesta kuulette taas ensi kerralla.